Meidän kehittämisen strategia on se, että saadaan koolla kasvatettua tuotantoa niin, että yksikkökustannus alenee riittävästi. Eli pienemmät pääomakulut, pienemmät työvoimakustannukset. Ja sitten hankinnoissa volyymeilla saadaan hintaetua. On kannattavuus tällä hetkellä riittävän hyvä? Ei vielä. Tähän saa tulla enemmän, mutta tietysti tässä vaiheessa nyt, niin, kun tämä on kesken vielä tämä navetan täyttäminen, niin se ei tietenkään voikaan olla hyvä. Mutta toisaalta tämä on sitten tämä salmonella-tapaus ja siihen liittyy, että nämä toimenpiteet ne on hidastanut tätä navetan täyttämistä. Että ehkä me nyt sitten puolen vuoden päästä ollaan aika täydessä tilanteessa. Tämä viimeaikainen taloudellinen kiristyminen vaikuttanut tähän tilanteeseen? Näitä meidän jatkoinvestointeja on vähän harkittu sillä tavalla, että tehdäänkö niitä pidemmällä aikavälillä. Se on oikeastaan ainoa asia. Mihinkä eri työvaiheissa olette kiinnittäneet erityisesti huomiota nämä tehokkuuden ja kannattavuuden maksimoimiseksi? Näihin olennaisiin prosesseihin, eli lypsyyn ja ruokintaa. Ruokinnan suunnittelu on yksi prosessi. Ei me sekuntikellolla käydä katsomassa, että kuinka paljon mihinkäkin aikaa menee. Lähinnä kokonaisaikaa, ja sekin on yksi määrä se, että ne, jotka työtä tekee, niin niille säilyy hyvä mieli. Koska sitten se työ lakkaa tuottamasta, jos se on hampaatirvessä puurtamista. No, miten prosesseissa yleensä maatiloilla, missä olisi niin eniten parannettavaa? Mulla ei tule ainakaan muuta mieleen muuta kuin tämä mittakaava etu, että jos nyt ajatellaan, että täällä 3 ihmistä lypsää 160 lehmää ja hoitaa ne aamulla noin 3,5 tunnissa ja jossain toisessa paikassa siinä ajassa samalla työvoimalla hoidetaan 40 eläintä, niin se nyt on ehkä niin kuin sellainen, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, mutta niin kuin Jussi sanoi, niin sehän on aina tapauskohtainen. Mitkä on tärkeimmät seuranta-asiat ja tunnusluvut teidän yrityksessä? Tällä hetkellä tärkeimpiä asioita on oikeastaan se, että paljonko kuukausittain jää rahaa pakollisten menojen jälkeen yli. Ja sitten toinen käytännössä joka päivä seurattava asia on se, että paljonko sillä rehulla, mitä on käytetty, niin on saatu maitoa. Tästä lean productionista, niin voisitte kertoa enemmän, että tehän sovellatte lean productionia, niin voitte kertoa lisää siitä. Sehän on autotehtaille suunniteltu tämmöinen liukuhihnatyön optimoimiseen tarkoitettu filosofia. Me pyritään olemaan tekemättä mitään muuta kuin mikä on ihan tarpeellinen siinä kussakin työvaiheessa. Sitten jos kun niistä asioista jää aikaa, niin sitten tehdään muita töitä. Käytännössä lypsyaikana ei tehdä mitään muuta kuin lypsetään. Eläinten hoitoon käytetään tuossa siellä hoitoon tarkoitettua aluetta. Se on oikeastaan se ainoa. Sitten materiaalivirraus on sen verran, että semmoisia tarvikkeita, joista ei suurta etua saa varastoimalla paljon tai ostamalla isoja eriä, niin ostetaan vähän kerralla ja useasti. Tehdään toimitussopimus mieluummin siitä, että meidän ei tarvitse käsitellä sitä tavaraa montaa kertaa varastosta toiseen.